All right, nyt rupeaa olemaan kaikki hommat hoidettu. Mä vähän pelkäsin sitä putkimiestä, tai en mä sitä putkimiestä pelännyt, mutta kuitenkin oli pieni huoli siitä, että hän ei kerkeä tänne ajoissa, koska me oltiin sovittu kaverin kanssa, että mä sinne tänne sellaisen tilaan, mutta siihen menikin sitten vähän liikaa aikaa ja nyt se oli silleen, että mä tilasin sen vasta perjantaina ja sitten miestä ei näkynyt. Mutta nyt just kun mä tulin Sossun luukulta, niin se olikin sitten tossa noin huoltamassa ja nyt vetää toi allas, joten kaikki rupeaa olemaan priima kunnossa. Mä tossa just lakaisin ja ehkä tämän pöydän voisi vielä pyyhkäistä. Huomasin muuten, että ei oikein pysty olemaan ilman mitään tavaroita. Tässä pitää olla kuitenkin jotain käsillä töitä, joten otin vettä. Seuraavaksi on sitten varmaan kotiin lähdön aika ja täytyy sitten katsoa, että mitä keksii seuraavaksi. Kyllä mä luulen, että tää on niin kuin nyt viimeinen broadcasti ikinä niin kuin täältä kämpiltä, että ilmeisesti kaverit on saapunut tunti sitten Suomeen, joten tässä nyt odottelen puhelua, että pitääkö mulla olla täältä veksiä vaiheessa, kun hän tulee, vai onko mulla peräti ainoat avaimet, niin siinä vaiheessa mä voisin kyllä tappaa täällä aikaa vielä tuokion, laittaa läppärin päälle ja silleen. Mutta mitäs me nyt Sossus tehtiin sitten? Sossus on aina se hauska, että kaikki on niin valitettavaa heillä, että kyllä mun tilanteeni on nyt niin kauhean valitettava, mutta ei mua oikeastaan harmita, mä sain sen mitä ansaitsinkin, eli sati kutia, kun olen tämmönen laiskuri, mutta ihan hyvin meni kuitenkin, että ei se nyt kauheasti jaksanut lähteä syyllistämään, vaikka mulla on vähän semmoinen olo ollut, että joskus pitää ottaa vähän hiittiä niskaan siinä vaiheessa, kun ne katsoa, että mikä salisuoriutuja jäbä on. Mut kuitenkin se meni nyt ihan hyvin. Ja mitäs seuraavaksi? Ei kai muuta. Täytyy nyt katsoa, mä voisin varmaan pitää vähän taukoa näistä videoista just sen varjolla, että rettä. Mä oon nyt tunkenut siis, okei, tämän kämpän ansiosta on tullut muutama ihan hyvä klippi, mut täyteklippejä ihan sikana ja mulla on ollut silleen vähän semmoinen olo, että ehkä mun ei kannattaisi pakottaa tätä settiä ja jos olisi vaikka viikonkin tauko videoinnissa, niin sitten voisi olla semmoinen fiilis, että se video otettaisiin vähän paremmin vastaan, niin sitten mulla saattaisi olla vähän enemmän sanottavaa ja mikä tärkeintä, enemmän kommentteja luettavana. Niitä vähän tuppaa kertymään hitaanlaisesti. Siis enhän mä tietenkään voi olettaa, jos varsinkin kun mulla on semmosia videoita, mistä ei välttämättä jää paljon käteen, niin silloinhan se on vähän sitä, että en mä nyt sitä toivoiskaan tai voiskaan olettaa, että tulisi ihan sikana kommentteja, mitä mä sitten lukisin ja niihin reagoisin. Että pitäisi olla vähän niin kuin omia ajatuksia ja omia ideoita, että tulisi videoita. Niin. Kyllä mä luulen, että tää rupeaa olemaan täältä Torikadun meiningeistä tältä osaa tässä. Seuraavan kerran me nähdään taas varmaan Vantakorven psykovajassa ja sitten katsotaan, että mitä seuraavaksi. Mun täytyy varmaan joku päivä tässä nyt lähteä sinne työkkäriin, koska tuntuu siltä, että mulla ei välttämättä siellä päässä ole kaikki ihan kunnossa, vaikka mä kauhean tositennivaskan sieltäkin sain ja vein ne tonne Sossuun ja siellä ei nyt pitänyt olla mitään rastissa. Mä toimitin vielä yhden tiliotteen, joten mä luulen, että me ollaan nyt voiton puolella. Joo. Hyvä. Et mä yritän seuraavaksi tehdä videon silleen, että olisi oikeasti jotain jännää sanottavaa tai näytettävää, koska ei näillä pöydän ääressä istumisilla pitkälle pötkitä. Ja sitten semmosia matkailuvideoita, niin niitä ei nyt oikein jaksaisi vääntää. Että nähtäväksi jää mitä seuraavaksi, että korkeintaan, tai no ainakin joku semmoinen psykovaja juttu voisi olla seuraavaksi ajankohtainen. Jotain kokkailuukin olisi kiva harrastaa, mutta. Me nähdään se sitten, kun nähdään. Niin mä laitan tämän videon kasaan, niin saadaan sitten katsoa jatkossa, että mikä on plääni. Niin ei muuta kuin rauhallista tiistain jatkoa teille ja kiitos, että katselitte. Damn.